Turun tuomiokirkon peruskorjaus alkaa ensi vuonna. Kirkko sulkeutuu yleisöltä 9. helmikuuta 2026 ja avautuu jälleen adventtina 2028. Peruskorjauksen toteuttaja eli urakoitsija valitaan myöhemmin tänä vuonna. Nyt tehdään paljon tutkimuksia ja selvityksiä siitä, mitä kaikkea kirkkoon tulee tehdä, jotta urakoitsijoiden tarjoukset ovat mahdollisimman ajan tasalla. Samalla peruskorjauksen yksityiskohdat tarkentuvat jatkuvasti, kun ne saadaan hiottua selvitysten ja piirustusten kautta muotoonsa. Suunnittelun tahti on ollut kiivas. Työpajoissa on osallistettu seurakunnan työntekijöitä ja selvennetty tarpeita. Näiden työpajojen pohjalta on sitten laadittu uusia piirustuksia, joita on käyty läpi yhdessä. On sitten jaoteltu teitä jo niin kuin alustavasti eri ryhmiin. Saa tietysti esittää vastalauseensa, ei ole ihan pakko mennä, mutta sitten täytyy vaihtaa kaveri tilalle. Markku Könnö, A-insinöörit Rakennuttaminen Oy:stä. Olet itse mukana tässä hankkeessa rakennuttajakonsulttina. Mitä sinun työnkuvaasi kuuluu? Johdan, keskustelen, koordinoin asioita eri osapuolten kanssa. Olen tietyssä mielessä tilaajan, käyttäjän tavoitteiden ja tahtotilavalvoja, mutta toisaalta myös huolehdin osaltani siitä, että suunnittelu etenee aikataulussa. Huolehdin siitä kilpailutukseen liittyvistä asioista, kustannuksiin liittyvistä asioista. Ja nyt tässä suunnitteluvaiheen aikana olen vastannut suunnittelukokouksista. Me ollaan tämmöinen työrukkanen tilaajan, käyttäjän ja suunnittelijoiden välillä, eli me ollaan se käytännön ratas, mikä pyörittää näitä arjen asioita. Tuomiokirkon peruskorjaukselle valitaan siis tänä vuonna urakoitsija. Avaatko vähän sitä prosessia ja niitä termejä tämän asian tiimoilta? Turun tuomiokirkko peruskorjaus kilpailutetaan projektijohtourakkana, joka on yksi yhteistoiminnallisista urakkamuodoista, ehkä tunnetuin ja käytetyin. Juuri tähän urakkamuotoon, toteutusmuotoon liittyy se, että haetaan yhdessä ratkaisuja. Alkuun ratkaisumalleja voi olla monia, mutta kun tehdään yhdessä töitä, mietitään, pohditaan, niin aina löytyy se siihen hetkeen sopiva ratkaisu, jolla mennään eteenpäin. Suunnittelua ja toteutusta voidaan tehdä samanaikaisesti, jolloin on mahdollista tiivistää aikataulua, mutta myös mahdollistaa sen, että suunnittelua voidaan viedä lähes hankkeen loppuvaiheeseen saakka. Ja hankkeeseen projektijohtourakka maailmaan kuuluu myös tämmöinen tavoitekattohintamaailma, missä urakkatarjousten yhteydessä me saadaan se tavoitehinta ja sitten on myös määritetty kattohinta. Luodaan hankkeelle tietyn asteinen kauhun tasapaino, mitä me pystytään seuraamaan koko hankkeen aikana. Ja koko hanke toteutetaan kokonaisuudessaan niin sanotulla open book-periaatteella. Koko ajan tiedetään hankekustannukset. Kirkko on tänä vuonna edelleen aivan normaalissa käytössä, mutta pieniä vinkkejä peruskorjauksen lähenemisestä voi jo nähdä siellä täällä. Suunnitelmien tueksi on esimerkiksi tehty muutamia rakenneavauksia, joissa on päästy tarkistamaan yksityiskohtia pinnan alta. Tällaiset konkreettiset lisäselvitykset tuovat samalla käsin kosketeltavaa realismia myös suunnitteluvaiheeseen. Peruskorjaus on tosiaan tulossa. Nyt onkin viimeistään hyvä hahmottaa se, kuinka kattava tämä 2020-luvun peruskorjaus todella on. Näkyvimmät muutokset toki tulevat Ursulan kappeliin ja Sakastin ullakolle, mutta myös kirkon koko talotekniikka päivitetään. Pääosin 1970-luvulta periytyvän LVI- ja sähkötekniikan uusiminen ja päivittäminen nykyaikaan on jo yksistään iso projekti. Sen lisäksi myös ääni- ja valotekniikan sekä paloturvallisuuden päivitykset vaativat suunnittelua ja taitavaa toteutusta. Haastetta lisää se, että kaikki työt pyritään toteuttamaan kirkon rakenteisiin mahdollisimman vähän kajoten.
100 vuotta sitten tehdyssä peruskorjauksessa kirkkosalin lattian alle rakennettiin lämmityskanaaleita, joita käytetään edelleen hyväksi. Lattian alla oleviin hautoihin ei siis tarvitse koskea, ja ne jätetäänkin tässä peruskorjauksessa rauhaan. Yksi kirkkosalin näkyvimmistä muutoksista tulee siitä, että tänne eteen rakennetaan uudet kuoriurut. Suunnitelmissa on nyt päädytty urkuihin, jotka sijoittuvat tänne eteläisen sivulaivan etuosaan toiseen kerrokseen. Näin vaikutus kirkkosalin päänäkymään on mahdollisimman pieni. 1970-luvun alusta olevat nykyiset kuoriurut puretaan, joten kirkon etuosaan tulee enemmän väljyyttä. Urkupillistö sulkee Tuomiokirkkomuseoon johtavat reunimmaiset holviaukot katseilta. Vaikka museo jääkin tänne eteläiselle lehterille, se kokee kuitenkin myös suuria muutoksia, kun sen näyttely, esillepano ja näyttelytekniikka rakennetaan uudestaan. Tulevaisuudessa museossa panostetaankin enemmän myös vaihtuviin näyttelyihin. Tuomiokirkkomuseo avattiin vuonna 1929, joten se täyttää tämän vuosikymmenen lopussa 100 vuotta. Aluksi sen tilat olivat suurelta osin Ursulan kappelissa, mutta vuonna 1982 museo muutti kokonaisuudessaan nykyiselle paikalleen kirkon eteläiselle lehterille. Tuomiokirkkomuseon varaston ja kokoelmien siirto muihin tiloihin alkaa tämän vuoden lopulla. Tulevana kesänä onkin viimeinen mahdollisuus tutustua museon nykyiseen asuun. Museo nykyisessä muodossaan sulkee 30. syyskuuta 2025. Sakastin Ullakon suunnitelmat ovat myös selkiintyneet. Ullakolle saadaan kokoontumistiloja, kun ruiskuhuonetta korotetaan. Korotuksen avulla Ullakolle saadaan portaat ja hissi esteetöntä kulkua varten. Ruiskuhuoneen korotus toteutetaan muita kirkon ulkoseiniä jäljitellen tiiliseinänä, jolloin se sulautuu pohjoiseen julkisivuun mahdollisimman hyvin. Domcafé säilyy omalla paikallaan kirkon lounaiskulmassa. Terassialuetta suunnitellaan jatkettavaksi kulman taakse kirkon eteläpuolelle. Kiitos. Kahvilaan on tarkoitus rakentaa myös vessa. Näin Domcafé voi toimia omana kokonaisuutenaan riippumatta kirkon aukioloajoista. Peruskorjauksen suunnitelmissa ollaan jo pitkällä, mutta paljon on vielä myös tekemistä. Samalla seurakunnat selvittävät väistötiloja omille toiminnoilleen peruskorjauksen ajaksi. Tuomiokirkolla eletään siis kiireistä aikaa, mutta se ei estä nauttimasta tulevasta kesästä, kun Tuomiokirkko on vielä normaalisti auki. Kannattaakin siis poiketa kirkolla vielä tämän vuoden aikana. Tuomiokirkon peruskorjaus merkitsee todella paljon ja on hyvinkin henkilökohtainen, että vastaavan tasosta peruskorjausta niin ei tule vastaan normaalisti, että tämmöinen voi tulla kenties kerran ihmisen elämässä vastaan ja tämä kirkko, sen sisätilat, miljöö, niin vetää hyvin nöyräksi, kun istuu tuolla kirkon penkillä ja katselee niitä seiniä ja kaikkeen mieleen lähtee vyörymään ne 100 ihmiset, mitkä satojen vuosien aikana on tuonut sen oman työpanoksensa. Nyt omalta osaltani on mahdollisuus tuoda oma ammattitaito, oma osaaminen siihen pitkään ketjuun, mikä on alkanut silloin 800 vuotta sitten.